Espoon neuvola tarjoaa imetysohjausta odotusajasta alkaen läpi imetystaipaleen. Odotusaikana kartoitetaan mahdolliset imetyksen riskitekijät ja annetaan perheiden tarpeisiin kohdennettua ohjausta yksilövastaanotoilla ja perhevalmennuksessa. Kaikkien lasta odottavien on hyvä tutustua imetyksen osa-alueisiin myös omatoimisesti. Muun muassa Espoon nettisivuilta, HUSin naistalosta ja imetyksen tuen nettisivuilta löydät tärkeää tietoa imetyksestä ja siihen valmistautumisesta. Sairaalasta kotiutuessa on tärkeää varmistaa, että vauvan ravitsemusasiat ja ravitsemuksen riittävyys ovat selkeästi vanhempien tiedossa. Perheitä ohjataan soittamaan neuvolan puhelinpalveluun ennen kotiutumista. Puhelinpalvelun terveydenhoitaja varaa ensisynnyttäjä perheille kotikäyntiajan ja uudelleen synnyttäjille ensikäyntiajan neuvolaan. Erityisesti vauvan ensimmäisillä neuvolakäynneillä tarkkaillaan imetystä ja varmistetaan sen sujuminen vanhempien toiveet huomioiden. Maito nousee rintoihin keskimäärin 4 vuorokauden kuluessa synnytyksestä. Maidon nousu aiheuttaa usein epämukavia tuntemuksia äidin kehossa. Näitä voivat olla rintojen arkuus, turvotus, pingotuksen tunne rinnoissa sekä äidille saattaa nousta lämpöä. Vauvaa kannattaa tällöin imettää tiheästi, kokeilla erilaisia imetysasentoja ja tarvittaessa äiti voi ottaa särkylääkityksenä ibuprofeenia pakkauksen ohjeen mukaan. Rintojen turvotuksen vuoksi vauvan voi olla hankala saada kunnollista otetta rinnasta, joten rintaa voi lypsää hieman käsin ennen imetystä. Viilentävä pakkaus tai jääkaappikylmät kaalinlehdet voivat helpottaa turvotusta, mutta niiden käyttö on syytä välttää, jos maitomäärän suhteen on huolta. Ihokontakti ja tiheät imetykset vähintään 10 kertaa vuorokaudessa edistävät maidon nousua rintoihin. Imetysasento ja vauvan hyvä imuote ovat ensisijaisen tärkeitä imetyksen sujumisen kannalta. Hyvässä imetysasennossa vauva on kylkiasennossa, maha äidin mahaa vasten, vauvan vartalo kiinni äidissä. Imetystä aloittaessa vauvan nenä ja äidin rinnanpää ovat kohdakkain. Vauvan tarttuessa rintaan pää taipuu taaksepäin, jolloin vauva avaa suun laajaksi, leuka osuu rintaan ja nenä vapautuu. Hyvässä imuotteessa rinnanpää on syvällä vauvan suussa. Vauva saa tehokkaasti maitoa eikä rinnanpäihin satu vauva imiessä. Vauva voi imettää takanoja-asennossa, kylkimakuulla ja istualtaan. Autamme neuvolassa löytämään sopivan ja äidin kannalta mukavan imetysasennon sekä tarkistamme vauvan imuotteen olevan kunnossa. Imetyksen turvamerkit kertovat vauvan saavan riittävästi maitoa. Riittävästä maidon saannista kertoo, että vauva syö vähintään 8–12 kertaa vuorokaudessa, pissaa vähintään 5 vuorokaudessa ja kakkaa ensimmäisenä viikkoina päivittäin. Yli 6 viikon iässä useamman päivän kakkaamisvälit ovat normaaleja. Vauvan tulee saavuttaa syntymäpainonsa viimeistään 2 viikon iässä ja kasvaa sen jälkeen vähintään 500 grammaa kuukaudessa ensimmäisen puolen vuoden aikana. Vauva imee tehokkaasti, nielee maitoa eikä imetys satu. Jos vauvan voinnista tai imetyksen sujumisesta herää kotona huolta, vanhemmat voivat olla arkisin yhteydessä neuvolan puhelinpalveluun. Neuvolassa seuraamme vauvan kasvua ja kehitystä sekä tuomme perheitä vauvan ravitsemukseen liittyvissä asioissa perheen toiveet huomioiden. Tarvittaessa annamme ajantasaista ohjausta myös pulloruokinnassa. Neuvolassa työskentelevillä terveydenhoitajilla on imetysohjaajakoulutus. Lisäksi haastavissa imetyspulmissa auttavat imetykseen erikoistuneet terveydenhoitajat, joiden imetysohjausvastaanotolle voi varata ajan neuvolakäynnin yhteydessä. Terveydenhoitajat voivat myös konsultoida imetysohjaajaa tai imetyskouluttajaa. Vertaistukea imetykseen tarjoaa Imetyksen tuki ry, jossa toimivat vapaaehtoiset imetystukiäidit.